Historia tulee sieltä 90-luvun puolivälistä, eli ensimmäisiä suomalaisia pienpanimoita, kun Anssi Pyysing pisti Lahteen ravintolan pystyyn ja siitä sitten muutama vuotta myöhemmin panimonia. Hulluna päätettiin, että pitää käydä tekemään olutta eka itse, niin siitä lähti. No näinhän se, itsehän nämä kaikki tehtävät, jos parasta haluaa. Näin, kyllä, näin. Mikä teidän päätuotteenne? Päätuotteemme omat laadukkaat on oluet ja siiderit. Eli tuotemerkeistä Onnen Pekka, tyyliin puol saksalainen pilssi. Ja sitten yksi myydympiä tuotteita ravintoloissa on meidän lempimustikka, eli aitoa marjaa käytetty mustikkasiideri. No, minnekä näet oluttrendien tulevaisuudessa menevän Suomessa? Se kovasta IPA-boomista pikkuhiljaa tullaan poiespäin ja mä näkisin, että on muuten hyvät vanhat perinteet, niin kuin nyt tänäkin vuonna täällä teemana on tää Reihen Gold. Eli saksalaiset pilssit, siitä tehdyt muutokset vois olla semmoinen. Joo, kuinka monta pienpanimoa Suomeen mielestäsi sopii? Niitä paljon tulee, toivottavasti poru pysyy vielä, mutta sanoisin, että toinkin 40 tullaan jäämään. Aivan. Mitkä pystyy kaupallisesti toimimaan. Kyllä näin. Minkälainen on tyypillinen oluen harrastaja? Ei semmoista voi sanoa. Semmoista ei ole olemassa. Ei ole keskivertoasiakasta. Aivan. Nythän tytöt tulee rytinällä kanssa olut ja tietenkin siiderikin hän nousee. Kyllä, ja nykyään on hieno huomata se, että nuoret tulee ravintolaan. Ne tietää oluesta ihan mielettömästi. Aivan. Ne osaa kysyä jo, ne ei tule tilaamaan sitä yhtä tuoppia. Vaan ne tietää oluesta ihan mielettömän paljon, mitä sä haluat jo ostaa. Kyllähän nuorissa on tulevaisuus sen, kun ymmärtäisivät vähän päättäjät. Kyllä, kyllä. Hei, kiitoksia ja menestystä teidän pelille. Kiitoksia. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Hyvä, kiitos. Moi.